19. päivä elokuuta. Kello on kohta 6:30 ja ollaan menossa tässä tuonne Kaitumjoelle Killingeen kalalle. Keli on vähän sanotaanko haasteellinen. Luvannut vettä. Vesi saattaa melkein koko viikonlopuksi ja meillä on telttamajoitus, että saa nähdä miten käy. Ja ollaan niin parkkiintyä näitä erämiehiä, että meitä ei pikku vesisatteet haittaa. Pärjätään vähän tuommoisessa haasteellisemmissa olosuhteissa vai mitä? No mitä Antti sanoo? Kyllä vain. Fiilikset korkealla ainakin tässä vaiheessa vielä. Kalastuslupa polttelee taskussa. Joo. Kyllä. Harja ja taimenta varmaan yritetään etupäässä. Että katsotaan miten käy. Tuonne 9 kilometriä tää edellä. Onko semmonen kyläkin kuin Kaittu? Ei kai. No miksi se 9 kilometriä päähän näyttää Kaittu? Minusta on semmonen paikka. Häh? Minusta se on sen niminen paikka. No niin, teltta pystyssä. Näkyykö mitään? Ei. Onko voittajaolo? Eikö sovi? Mä otan video. Maitoa suoraan purkista. Onko se hiiri? Se näyttää sopuun. No. Se näyttää sopuun. Sopuun. Pistetään tämä. Toimii just toimii. Yleensä ei. Toimii, no. Sanotaan, että toimii vähintään yhtä hyvin kuin kaikki muutkin tähän mennessä. Ja Hans, mikäs tämä on? Se on 40 senttinen, eikö ole? Tämä on harjus. Tää on ihan Tuliko minkälaisella perholla? pintaperho. Pintaperholla? Pintaperho. Klinkillä? Niin. Aika makia. Pintaperho. Ja tämähän on ihan... Pintaperho. Tämä on hyvän kokoinen. Ihan hyvä kokoinen kala. Oli maki. Oliko paljon muita yrittelijöitä? Yhden pintatörpin näin ja sitten sen perusteella vaihon pintaperhoa. Joo, 2 heittoa. loistavaa.
Tosi mahtava paikka, aivan sika. Siis oli siinä niskalla, missä sitä tasasta. Tuuleeko pahasti siinä? No siinä vähän tuulee, mutta siinä on takaheittotila niin, että pystyy kuivattaa perhotkin. Tosi hyvä. Niin, kyllä. Triimereitä ja pintaperhoja ihan mitään. Tosi hyvä heitto. Päästään katsomaan tätä syö. Sitten voi alkaa sitomaan perho. Otahan syönnösnäytö, niin nähdään, että mitä sillä on maassa. Joo. Tupakan tumppeja ja hiiriä ja muuta. Paljonko painoi Harri? 7 tarmaa perkat. Kiloinen kala. 6,6, eikö 0, Mitä se näin? 0,67. joo. Olisiko se 9 sarmaa? Omia keli. Näkyykö mitään? Yksi kävi kiinni. Oliko iso? En tiedä. Harri. Noniin. Toimiko kengät? Mm.